here. This is Jonas, and this channel's name is That Finnish Whisperer. Today's video will be my first ASMR in Finnish, but these first words here are in English because my channel is an English channel overall, or at least it is while I'm recording this. No one knows for the future for sure. So I will change to Finnish now, and if you're an international viewer or listener, you can turn the subtitles on. I make no promises that they will be exactly correct, but I think nowadays the YouTube's automatic translations are pretty good. But okay, let's go to suomen kieli. Moikka moi vaan kaikille, ja tosiaan tehdään tää video, mennään nyt ihan suomen kielellä. Mä haluan kokeilla, että miten tää flow menee tässä suomeksi. Toi mun englanti on kuitenkin välillä niin tönkköä, että ihan niinku vaihtelun vuoksi kiva vähän tehdä suomeksi näitä juttuja ja mennä suoraan asiaan. Hei, meillä on tässä legendaarinen Pelit-lehti, 96 sivua täyttä asiaa. Suomen suurin PC-pelilehti, joulukuu 1999, ja tää on maksanut 29,50 markkaa, aikaa elettiin vielä tuolla. Suomen suurin pelilehti. Tää oli tosiaan sitä aikaa, kun Pelitissä oli vaan PC-pelejä. Sitten oli tää rinnakkaislehti Peliasema, joka sitten keskittyi arvostelemaan ja kertomaan konsolipeleistä. Nykyään nämä on jo aikoja sitten yhdistyneet nämä lehdet, ja jos sulla sattuu siellä olla jotain vanhoja Peliasemalehtiä, niin mä olisin kyllä tosi innoissani niitä ostamassa sulta, tai jos tiedät, että jollain on niitä, niin mulle vaan. Mä oon niitä etsinyt, niitä aika vähän nykyään myynnissä. Meillä on tässä kannessa Rally Championshipista kuva. Sitten on GTA 2, Free Space 2, Delta Force 2, Panzer Elite, ja näin valitset peli PC:n. Opasta ja äänestä vuoden paras peli. Kisa on totta kai käynnissä näin vuoden vaihteessa. Superb Snowboarding, suomalainen snoukka-peli ja kaikkea muuta on tässä Pelit-lehdessä, ja lähdetään katsoa mitä täältä löytyy. Mä oon näitä huomannut, kun mä oon nyt näitä ASMR-videoita tehnyt, niin mä oon huomannut semmosen jutun, että pitää olla aika varovainen näiden sivujen käännösten kanssa, kun ne tulee jotenkin tosi kovina ääninä tuohon, että vaikka mä yritän tästä editoida pois, niin se on aika työlästä hommaa. Pitää tosi tälleen, että mä oon näissä videoissa aikaisemmin aika ronskella kädellä tän suoristanut tän auki, niin nyt mä en semmoseen rupea ollenkaan, että hivellään tätä tälleen tässä ihan rauhallisesti käsitellään vanhaa lehteä. Tässä meillä on tää, mikä tää indeksi nyt suomeksi. Nyt mä puhun suomeksi tätä videoa, mä en enää muista, että mitä ne suomeksi on, kun mä oon tehnyt sen verran englanniksi näitä. Mutta siis, mikä on indeksi? Herra Jumala. Tää kaatui tää videon tekeminen jo tähän, kun tää muistan niin kuin sanoin, että mulla olisi puhelin takaa, että mä voisin kääntää englannista suomeksi, mutta siis hakemisto, etusivu, joku, mikä se on, kertokaa joku Herra Jumala mulle, mikä tää on tää homman nimi tässä. Totta kai tässä näkyy mitä tässä lehdessä on, mutta nehän tulee eteen tässä sitä mukaan, kun me käydään tätä lehteä läpi. Ja ensimmäiseksi, niin kuin me aina tehdään joka ikisen lehden kohdalla, me luetaan ääneen, ketkä tämän hienon lehden on meille toimittanut. Eli Pelitin toimitus. Päätoimittajana Tuija Lindén. Toimitussihteerinä Annikka Ruonala. Toimittajana on Niko Nirvi. Ja hei, nyt tässä meikä droppaa teille tälleen trendikkäästi. Droppaa on nuorison sana, ja niin mä droppaan teille tämmöstä pikkuinfoa tässä, että Niko Nirvi ja Tuija Lindén on siis aviopari. Jos ette tienneet, niin nyt tiesitte. Toimittajana toinen toimittaja Kai Laaksonen. Hän ei ole
aviopari Niko Nervin tai Tuija Lindenin kanssa tänään ja Kai Laaksonen vaan. Ja uutistoimittajasta löytyy Simo Kaartinen. Tajusin just, että kun mulla on tää näyttö tästä, mistä mä näen, että miten tää sivu tähän tulee, niin tää jotenkin invertoituu. Mutta hei, ei aeta sen nyt menoa häiritä. Eli siis Kai Laaksonen uutistoimittajana, Simo Kaartinen, taitto ja piirrokset, Vallu. Avustajina toimii Mikko Alapuro, Mikko E3, Tuukka Grönholm, Tuomas Honkala, Pekka Ihanne, Nordic. Hei, semmonen juttu tästä Nordicista, että mä sain sen selville sen oikein nimen. Se oli tässä jo Jukka O. Kauppisen jossain, vai oliko Niko Nirvi jossain tekstissä, niin siellä oli tää Nordic nimi paljastu. Mä sen kerron teille jossain videolla, kun mä muistan. Tytti Paananen, Kim Soares, Aleksi Stenberg, J. Turunen, Joona Mainio, Kimmo Veijalainen, Mika Äärelä. Ja siis tää Nordica on siis henkilö, jolla on tässä lehdessä ainakin kolumni. Mä en tiedä, että arvosteleeko hän varsinaisesti pelejä tähän lehteen, mutta tosiaan Nordic nimimerkillä. Sitten on Sysopit, Niko Nirvi ja Leo Katona. Joo, Leo Katona. En tiedä mitä Sysopit tekee, se on tämmönen ATK-termi. Kustantajan Helsinki Media Company Oy. Siellä on ollut erikoislehtien johtajana Eero Sauri, markkinointijohtajana Heikki Nurmela. Lehden myynnissä on markkinointipäällikkönä ollut Eija Sihvonen ja markkinointisuunnittelijana Minna Kurki. Painopaikkana on Hansa Print Oy Vantaa ja tämä on printattu 1999. Käydään läpi nämä Pelit-lehden käyttämät pisteet, pisteskaala, mitä ne antaa peliarvostelussa. Eli pelin arvostelee sen edustamasta pelityypistä tai aihealueesta kiinnostunut arvostelija. Arvostelijoiden mielipide on luonnollisesti subjektiivinen ja pisteet ovat vain ja ainoastaan viitteellisiä. Lue siis itse arvostelu. Alle 55 pistettä on roskaa. 55-69 pistettä on keskinkertaisuuden ja yhdentekevyyden harmaa alue. 70-79 peli on ihan hyvä, mutta kaatuu esimerkiksi huonoon toteutukseen, suunnitteluvirheisiin tai puhkikuluneisiin ideoihin. 80-89 on hyvä peli, kaikin puolin hyvin tehty, pelattava ja jämäkkä viihdepaketti. 90 ja ylipistettä, erinomainen peli, lajinsa kirkkainta kärkeä. Sitten on tämmöinen käytössä oleva pelit suosittelee leima. Ja leima on arvosanasta riippumaton kunniamerkki, esimerkiksi ennen näkemättömästä uudesta ideasta tai jonkun osa-alueen briljantista toteutuksesta. Erinomainen peli ei saa automaattisesti pelit suosittelee lätkää. Eli tuolla lailla Pelit-lehdessä näitä arvostellaan näitä pelejä. Joo, sitten meillä on täällä Tuija Lindén, lehden päätoimittajan tää päätoimittajateksti, pääkirjoitus, sehän se on. Hän siinä sanoo, että niin kuin talven ensimmäinen lumisade yllättää autoilijat, joulun pelin ruuhka yllättää meidät vuoden jälkeen. Miksi ihmeessä kaikki pelit tulevat jouluksi? Joo, eli se on ihan ajan ollut se homma, että pelisuma on vähän niin kuin ne huippupelit julkaistaan jouluna. Tai etenkin tähän aikaan, kyllä ehkä se on tää päivä vähän tasottunut. Mutta kyllä se edelleen se joulumyynti se vaan vetää. Joo, eli semmoista. Sitten on tossa vallon piirtämä taka piirros, missä tää Kyöpeliukko ampuu 2000 vuoden numerot tuon esille. Ja mennään eteenpäin lehdessä. Ja me mennään uutisosioon. Meillä on uutiset on ensinnäkin koonnut Simo Kaartinen. Tässä on uutisia. Laitetaan lehteen vähän tuon keskemmälle noin. No niin, nähdään vaan paremmin. Keinon kuollut, eli Westwood tekee Tiberian Sanelle lisälevyn nimeltä Firestorm, jossa Keinon kuollut. Lisälevy, no ei, mä voin sen verran spoilata, että ei se Keinot mitään kuollut. Se heppuhan heiluu niissä peleissä vielä tonkin pelin lisäosan jälkeen. Pelit syynä väkivaltaan. Silloin Brasiliassa oli joku väkivaltainen elokuvateatterin ammuskelu, ja siinä mä epäillään, että otettu mallia peleistä. Ja sehän nyt on ihan täyttä puppua, mutta noita aina välillä tulee etenkin tähän aikaan. Roisi Herttu,
Duke Nukem 3D:n lisälevyn Plutonium Pack ja Ninja-peli Shadow Warriorin jälkeen on 3D Realms pitänyt hiljaiseloa Duke-rintamalla. Nyt törkeyksiä suoltava macho-sankari tulee takaisin Duke Nukem Foreverin mukaan. Ai herra jumala, Duke Nukem Forever. Nyt eletään vuotta 1999 ja Duke Nukem Forever on ihan nurkan takana. Nyt siellä joku tarkemmin tietäväni kertokaa, että mikä vuosi se Duke Nukem oikeasti ilmestyi. Minusta se meni 2010-luvulla pitkälti ennen kuin se tuli. Muistan aikoinaan kyllä itsekin katoin kielipitkällä tätä Duke Nukem Foreverin traileria, näytti niin herkulliselta, mutta se projektia meni ihan päin puihin. Sitähän tehtiin niinku Isakin kirkkoon. Sitten on joku Blair Witch Project-peli tulossa ja mä en tiedä, että tuliko tää peli ikinä, mutta muutama vuosi sitten tuli yksi Blair Witch Project-peli ja se oli käsittääkseni ihan hyvä. Mä en sitä kokeillut, kun se saattoi olla vähän liian pelottava peli mulle. Sitten on meillä liikenteen herra. Tää on Traffic Giant-peli on tulossa. Traffic Giant-peli, itse asiassa tän Kai Laaksonen on tästä kirjoittanut. Ja sitten Kai Laaksonen on myös kirjoittanut 3DFX julkisti uudet Voodoo, eli näytön ohjaimia pelikoneeseen. Siellä on keväällä tulossa seuraavaa mallistoa Voodoo 5 6000 AGB, Voodoo 5 5500 AGB, Voodoo 5 5000 PCI ja Voodoo 4 4500 AGB ja PCI. Tuolla vielä 3DFX oli elossa ja sieltä tuli Voodoo-näytön ohjaimia ja näin. Ja silloin oli kivoja aikoja. Nykyään firma ei enää ole olemassakaan. Mutta tää oli sitä aikaa, kun 3D-kortit oli kuuminta hottia ja peleissä alkoi tää 3D-grafiikka vasta. No, olihan se aikaisemminkin jo tullut totta kai, mutta kyllä tää 2000-luvun vaihe oli sitä vai niinku myllerryksen aikaa tällä rintamalla. Sitten meillä on tää Creative Live the Experience mainos. Äänikortteja kaiuttimia mainostetaan siinä. Creative. Uutiset meille jatkuu. Nettisotaa. Cornered Ratilla on kunnianhimoinen projekti meneillään. Ei sen vähempää kuin simulaatio toisesta maailmansodasta. Okei. Joku toisen maailman simulaattori, en muista tällaista tapausta. Sitten on Gilbertin hyvät ja pahat. Ron Gilbert on kehittämässä uutta peliä nimeltään Good and Evil. Ja toihan on Good and Evil. On niin kuin semmonen peli, mitä mäkin olen pelannut muutaman tunnin. Tuo on todellinen kulttiklassikko siitä. Siinäkin on yhteys Duke Nukem Forever sellainen, että Good and Evilin jatko-osa on tehty, kun Isakin kirkkoa se julkistettiin joskus aikoinaan ja ei sitä nyt oikeasti varmaan konkreettisesti juurikaan edistetty, mutta on se ilmeisesti virallisesti tulossa tänäkin päivänä, mutta tosiaan Good and Evil 1 pelasin muutaman tunnin, se oli ihan kiva peli, mä pelasin sitä niin kuin, toki varmaan 15 vuotta sen julkaisun jälkeen, että sen ei ihan iskenyt mulle, kun ei ollut mitään nostalgiabonuksia tai tällaisia, mutta varmasti aikoinaan oli tosi hyvä peli ja näin, ja siitä on tosiaan kakkososa tulossa. Sitten meillä on tämmönen, nyt mua kiinnostaa paluu Balduriin. Suuren suosion saaneen roolipelin Baldur's Gatein jatko on ollut kehityksessä jonkin aikaa, mutta BioWare julkisti asian vain vähän aikaa sitten. Peli on nimeltään Baldur's Gate Shadows of Amn. Ja mä en oo näitä pelannut, tai anteeksi, oonhan mä nyt Baldur's Gate 1 pelannut muutaman tunnin, ehkä 5 tuntia. Joo, jonkin se sitten jäi. Siinä on semmonen reaaliaikainen taistelu, jonka sä voit toki pausettaa. Mä en oo ihan hirveä fani sille, mä tykkään tommoista vuoropuolesta taistelusta, mutta totta kai voisin vaan vääntää vaikeustason tässäkin vaan helpoimmalle ja lähtee seuraamaan itse tarinaa, koska kirjoitushan näissä Baldur's Gate-peleissä on aivan huippuluokkaa sinne 1., 2. ja lisäosissa. Ja kiinnostaisi ehdottomasti pelata, koska Baldur's Gate 3 on yksi kaikkien aikojen parhaista pelistä. Ihan aivan oikea peli. Mä yhden videon siitä laitoinkin tänne kanavalle ASMR-tyylillä ja on niinku ollut into, että mä tekisin siitä lisää ASMR-video, mutta en oo niinku jotenkin saanut aikaiseksi, kun mä en oikein niinku voisin mä toki, mä tein sen niinku jotenkin pitäisi sekä reenata sitä enempi vielä, mutta siinäkin oli paljon niitä tarinasektioita, että missä tulee sitten sitä dialogia sun muuta, niin ja
niissä kuitenkin itse halusi seurata tarinaa, niin ei siinä oikein sitten tosiaankin kommentoida mitään, mutta nyt kun se on kertaalleen pelattu läpi, niin nyt mä ehkä voisin pelata sitä uudestaan, sillä mä kommentoin sitä peliä siinä enemmän, mutta en tiedä, katsotaan sitä, mutta miten on kolikkopelien historia DVD:llä. Kanadalainen Digital Laser on tehnyt pienen kulttuuriteon siirtämällä 80-luvun alussa hämmästyneitä Laserdisc-pelejä DVD:lle. Dragon's Lair on nimetty ja miten mä muistelisin, että tästä on joku ihan muutama vuosi sitten, kun oli Dragon's Lairista edelleen puhetta, että onko ne sitten Blu-ray-aikaa siirtäneet tai tehnyt jonkun remaken tai remasterin siitä. Joo. Sitten on meillä uutisia vähän lyhyesti. Täällä on Rogue Spear. Saa lisään osan nimeltä Urban Operations. Sitä Unreal Tournament on valmis. No, Rogue Spearista meillä on tää toinen video, missä on käydään läpi pelilehti, missä se arvostellaankin. Rogue Spear on tosi kova peli. Ja mulla on sitä lämpimiä muistaa, kaverin luona sitten pelasin jonkin verran. Ja ei mulla ollut PC:tä, millä se oli silloin aikana toiminut, mutta kaverilla kävi jonkin verran pelaaja. Oli kyllä tosi kova taktisen tason shooteri. Tai ei se mikään shooteri ollut, siis silmistä kuvattu semmonen, ohjataan erikoisjoukkojen sotilasta ja se on todellakin taktisen tason ampumista, koska siinä on oma henki höllässä. Piti vähän miettiä, mitä sen pelissä tekee. Unreal Tournament on valmis ja mennyt monistukseen. Eli jouluksi kaupoissa. Unreal Tournament oli aikoinaan, se oli kyllä tosi tykkipeli, pelattiin kavereiden kanssa sitten jonkin verran monipelinen, oli kyllä niinku maistu tosi makosasti silloin. Blizzardin todella odotettu Diablo 2 ei todennäköisesti ehdi joulumarkkinoilla. Siinä on toinen peli, mitä tuli mätettyä silloin aikoinaan aika paljon kaverille kans kova Diablo 2 fania. Sitä ei pelattu yhdessä, pelattiin kumpikin omilla tahoillamme sitä, mutta tuntia sitten tuli mätettyä Diablo 2. Infrogames ostaa GT Interactiven ja paljon on kyselty, koska Final Fantasy 8 ilmestymispäivä on. Peli ilmestyy Eidoksen kautta ensi vuoden helmikuussa. Final Fantasy 8 niin ja miten se PC:lle ilmestyy ensi vuoden helmikuussa, okei. Ja tää kielisetuppihan vaan Combat peruuttaa Steel Rebellionin ja Dink Smallwood on laitettu ilmaisjakeluun, semmoset pikku uutiset oli siinä. Ja sitten meillä on täällä Top 10 Anttilan mainospelejä, uusia pelejä. Sitten on myös alivaltiosihteerin virallinen CD-ROM myynnissä. Täällä on myös eurohinnat. No niin kuin isolla on markkahinnat ja pienellä on eurohinnat. Ja silloin maksoi esim. Pleikkaripeli, niin no se oli silloinkin 60 € hinta. Ajatelkaapa sitä. Tässä on sitten PC:lle 50 €. Niin jos 2000-luvulla maksanut 60 € konsolipeliä, se nyt maksaa 25 vuotta myöhemminkin 60 €. Niin siitäkin voi jotain päätellä, että kyllä pelien hinnat on tulleet alaspäin ja ei ihmekään, että niissä on hinnankorotuspaineita konsolipeleissä. Että nythän täällä tulee tää uusi Nintendo Switch-konsoli ja siinä taas pelien hinnat on vähän nousseet totutusta. Saa nähdä miten se toimii, koska varmaan Pleikkarillekin on korotuspaineita. PC:llä se on tietysti vähän villiimpi maailma, mutta eihän se kiva olisi, ei hinnat nouse. Mutta muuten rahan arvo laskee, niin sehän tarkoittaa sitä, että kyllähän pelintekijöillä tiukemmat ajat, kun saa vähemmän rahaa peleistä, vaikka toki ostajakunta on laajentunut valtavasti siitä 2000-luvusta nykyään paljon enemmän ihmisiä, jotka pystyy pelejä ostamaan ja haluaa ostaa. Uutiset jatkuu, meillä on mysteerilaatikko. Ja tässä puhutaan tästä uudesta Xboxista. Uutta Xboxia. Siinä on tulossa Xboxin sisälle huhujen mukaan AMD:n Athlon-prosessori ja Windows NT ja Windows 98 hybridiä veikkaillaan käyttöjärjestelmäksi. Hinta ja julkaisupäivä ei ole vielä tiedossa, DirectX:stä on puhetta ja näin. Tosiaan tää oli vielä sitä aikaa, kun Microsoftilla ei ollut omaa pelikonsolit, Xbox oli vasta tulossa ja mulla aikoina oli. Mä ostin sitten ton Xboxin ja pelasin sillä kyllä ihan lämpimään muistavasta pelikoneesta ja siihen liittyvistä tapahtumista. Minun velhoni on täällä. Simon the Sorcerer 3D on tulossa. Simon the Sorcerer 1 ja 2 on pelannut, etenkin 2 ja 2 on klassikko seikkailupeli. Ja sen mä muistan, että 3D, niin tää oli floppi. Sitten on Myth 2 lisäosa Chimera julkaistu ilmaiseksi. Myth 2, se on tossa, mä oon jossain toisessa lehtivideossa sen käynytkin läpi siitä vähän juttua. Siis todella hyvältä peliltä vaikuttaa. Se on tällä hetkellä sitä harrastelijavoimin niin ylläpidetään sitä projektia ja
En tiedä, tekisi mieli kokeilla, mutta mä vähän veikkaan, että se voi olla mulle liian vaikea peli. Se on kuitenkin 90-luvun pelimekaniikka, että se vaikeustaso, niin en mä tiedä. Ehkä mä voisin sitä kokeilla, mutta en tiedä. Katsellaan. Niin kuin sanoo yksi Pelitfoorumi aktiivi. Raiteet vievät länteen, siellä on Fronderlandsilla. Fronderlands niminen peli tulossa saksalaisesta Boris Gamesilta. Tässä on muuten jännä kun uusissa pelit-lehdessä ei näitä uutisotsikoita ole tai uutissektiota, koska netissä sä saat kaikki uutiset ajankohtaisesti kuitenkin. Niin sen takia ne ei niitä ole. Mutta tässä tuntuu, että tässä on niinku aika pieniä pelejä uutisoitu. Tai mä ainakaan muista niinku tämmöisen niinku joku tämmönen rautatiepeli ja tällaista. Niin, mut eihän sitä toki, kun on vasta tulossa, niin ikinä voi tietää, että onko ne isoja pelejä vai ei. Sitten on Vaisut messut. Kotimikromessujen peliosuus kutistui tänä vuonna yhteen jättimäiseen tosen osastoon, jossa esiintyvät kaikki maahantuojat ripirinnan. Onneksi messuja piristämään saapui neiti Lara Croft kainalossaan Toptronyksin Jan Blomqvist. Kova Lara Crofti. Lara Croftihan on se toki edelleenkin jossain määrin, mutta etenkin tuon aikaan ne oli ihan niin kuin hypensä huipulla Lara Croft. Ulkomuodollisten asioiden takia myös, mutta oli ne pelitkin etenkin se ykkönen rautaa. Sitten on Simo Kaartisen esittely tässä ja Simo Kaartinen on avustaja Pelit-lehdessä. Olen toimituksen uusin tulokas ja vastaan peliuutisista sekä itse lehdestä että Pelit Onlineista. Anteeksi, Simo Kaartinen taitaa olla ihan vakioporukka, katsotaan, tutkastaan täältä. Joo, uutistoimittaja Simo Kaartinen ajatella. Siellä on ollut uutistoimittaja vielä erikseen. Mitä Simolle nykyään kuuluu? Ei minusta Simo ei ole esim. Pelit-foorumilla ollut aktiivisena, en muista. Kiva olisi kuulla, että mitä kaverille kuuluu. Uutisaiheita ja vinkkejä otan mielelläni sähköpostitse vastaan. Vaikka kirjoitankin uutisia ja pysyttelen ajan tasalla tulevista peleistä, jaksan silti pelata edelleen vanhoja klassikoita uudelleen. Nostalgia ovat viime aikoina luoneet System Shockin, Dungeon Masterin ja ensimmäisen UFOn uudelleen pelaamisen. Varmaan osa jengistä pelaa noita samoja pelejä edelleen. Uudemmasta tuotannosta on eniten iskenyt Rogue Spear. Pisimpään odotuslistalla on majallut Diablo 2, vaikka Darkstone kävi hyvästä välipalasta uutta Click et Slash kuningasta odotellessa. Click et Slash. Joo, Diablohan oli Click et Slash. PC:n lisäksi tulee pelattua konsoleilla, pääasiassa pleikkarilla. Konsoleissa viehättää pelaamisen helppous siinä mielessä, ettei tarvitse tapella ajureiden tai harddisk-ongelmien kanssa. Harddisk-ongelmaa tarkoittaa siis rautaongelmaa. Ja niitähän oli etenkin tohon aikaan. Oli välillä melkoista tappelua PC-pelin kanssa, on se välillä edelleenkin. Yhtenä esimerkkinä voin heittää tappelusta PC-pelin kanssa, kun mä yritin nauhoittaa Atomfallin pelausta tälle ASM-videoksi, niin ei vaan onnistu, kun se peli sitten kaatuu aina pari minuutin päästä siitä. Se on se nauhoitus siinä ongelma, kyllä se peli varmaan itsessään toimii. Erinäisten mättöpelien, kuten Tekken 3 lisäksi koneessa pyörivät Final Fantasyt ja muut samantyyliset konsoliropet, ja tietenkin autopelit ovat oivallista viihdettä. Arcade-tyyliset pelit ovat hauskaa ajanvietettä ajoittaa. Tuohon aikaan Final Fantasyt ja muut samantyyliset konsoliropet tarkoitti käytännössä japanilaisia roolipelejä, että niitä oli konsoleille siihen aikaan edellä tätä länsimaisia ropeja ollut konsoleille, mutta nykyään hyvin pitkälti kaikki pelit tulee kaikille. Joo, nyt on niin kuin mieskarismaa täällä. Indiana Jones and the Infernal Machinein mainos. Siinä on Harrison Ford kovassa vedossa. If action has a name, it must be Indiana Jones. Joo, Infernal Machine. Tästähän Infernal Machineistähän tuli vasta uusi julkaisu pleikkarille. Se on se tämä peli, mutta vähän paremmilla grafiikoilla, jotain parannuksia tai semmoisia quality of life improvementseja on siihen tuotu. Mä sitä pari tuntia pelasin, oli ihan jeppis, mutta niin ei se sen enempää ollut. Mä itse asiassa siitäkin oli tarkoitus nauhoittaa ASMR-juttu, mutta se nauhoitus meni pilalle ja ei ollut niin kova hinkusta tehdä, että mä en jaksanut sitä kuvata ja pelata uudestaan. Indiana Jones and Infernal Machine. Siinä on tosiaan
Harrison Fordi siinä takki auki lähtenyt seikkailemaan. Mikä jottei. Sitten meillä on Delta Force 2 mainos. Delta Force oli legendaarinen räiskintäpeli. Se ei ollut ihan niin taktisen tason peli, mutta siinäkin oli muistaakseni henki aika höllässä, miten se sanotaan. Ja mä en muista, oliko tää kakkonen enää voxeligrafiikalla, että yleensä pelit on pikseligrafiikkaa, mutta tää meni tällä voxeligrafiikalla. Se oli mielenkiintoisia detaileja aina tommosia. Mutta se on kiva, kun ihmiset on yrittää näitä eri lailla. Nämä voxelit mahdollisti semmoiset laajat pelimaisemat ja tällaiset, mitä siihen aikaan oikein pikseleissä tuli vastaan se, että ne vaatii enemmän tehoa. Nämä voxelit oli sitten erilainen ratkaisuongelma, mutta en tiedä, onko ne enää ajankohtaisia. Varmaan ainakin osa siitä logiikasta, miten ne voxelit oli tehty, niin on siirretty nykyrenderöintiin. Uskoisin näin. Sitten meillä on legendaarisen Niko Nirvin kolumni. Vuonna 1944 Kannaksella olen nähnyt palavan avaruusaluksen Orionin aksella. Olen nähnyt C-säteiden kimaltelevan Tannhäuserin porteilla. Ja olen nähnyt sekä video- että tietokonepelien synnyn. Okei, tässä Niko jotain 70-luvun lapsuutta käy läpi ja siinä haluan varmaan käy vähän historiikkia läpi, kun vuosituhathan vaihtuu tämän lehden julkaisun jälkeen. Mä en käy Niko ilmeisesti, mä en lähde tämän tarkemmin tässä käymään läpi, kun mä oon niin laiska tekemään näitä videoita siinä mielessä, että mä jäsen sitä hirveästi leikellä, niin mennään tälleen vähän niin kuin yhdellä autolla tää läpi ja mä lueskelen näitä lehtiä sitten vielä omassa rauhassa. Koska mulla oli semmoinen ajatus, että mä ihan oikeasti lueskelisin näitä artikkeleita tässä enempi samalla kun mä teen näitä videoita, mutta siinä tulee aika hevi semmoinen editointiprosessi ja turhaan nauhaa kuluu tässä nauhoittaessa. Okei, muistikortilla nyt ei tila lopu ja kamerakin latautuu tässä samaan aikaan nauhoittaessa, mutta no ei mikä ettei. Mä luen tämän artikkelin ja tässä tulee kohta ihan pikku leikkaus. Mä kerron vähän, mitä se Niko tässä kirjoittaa. Niko Nirven peli-innostus alkoi 70-luvun lopulla Euroopan Ranskan reissulla, kun siellä oli joku tämmönen pongin peli, mistä hän oli pongannut. Ja Commodore 64 alkoi sitä oikea pelaaminen vuonna 1984. Alun perin Niko ollut tosi tommonen kaikkiruokainen pelien suhteen ja jopa pelasi urheilupelejä. Sehän kuulostaa tälleen 2025 ja uskomattomalta, että Niko Nirve joskus paljon urheilupelejä. Mutta tässä on toteakin, että vuosien vieressä pelimaku vaan supistoi ja nykyään, eli siis vuonna 1999, pelaa lähinnä strategiapelejä ja realistisia toimintapelejä. Niko sanoo, että edelleen pelit iskee täysiä ja näin, mutta kyllä se vaan on tää peliala, 16 vuotta pelialaa, niin jättänyt sen jäljen, että on vähän niin kuin Niko The Huruukko Edition on ilmestynyt ja se sisältää enemmän kyynisyyttä ja katkeruutta. Ja tässä kertookin, että tässä kolumnissa käydään vähän niitä aikoja, kun silmät oli edelleen tai vielä siniset ja katkeruutta ei ollut niin paljon ilmassa. Ja totta kai nämä Nikon tekstit tässä pitää ottaa huumorilla, ettei mä nyt usko, että hän nyt oikeasti on katkeroituna tälleen, mutta semmoista tietynlaista kyynisyyttä on pelibisnestä kohtaan tullut ja tällaista, että totta kai jokainen muistaa sen lapsuudessa, kun kaikki oli niin uutta ja hienoa ja ei nähnyt siellä taustalla olevia realiteetteja ja sitä kovaa bisnestä ja tällaista. Niin se vaan aikuisena menee, että ei vaikea on semmoisella aidolla lapsen innolla suhtautua kaikkiin asioihin. Ja parhaiten Niko muistaa ne hetket, kun grafiikat on päässyt oikeasti yllättämään, että silleen, että leukaluu on roikkunut lattialla. Ja ensimmäinen kerta, kun näin kävi, oli Epyxin urheilupeli Summer Games 6-nepan ruudulla, eli Commodore 6-nepa. Mikä uskomaton animointi. Nuo kyyhkysetkin lentävät ja seiväs taipuu kuin oikea. 6-nepassa leuka taisi liikkua eniten, koska näin siinä ensi kertaa esimerkiksi vektorigrafiikkaa Elitessä ja fraktaaligrafiikkaa Rescue on Fractaluksessa. Amigassa minua säväytti sama peli kuin muitakin. Cinemavaren köykäinen köpöstrategia Defender of the Crown ja varsinkin sen kuuluisa kohta, jossa
nainen kävelee läpi kuultavassa yöpaidassa, joka myy peliä niin perusti. No aivan selkeä homma. Kyllä sitä muistaa itsekin, miten sitä on ihailtu kauniita naisia läripeleissä ja näin. Ja miettii minkälaista se grafiikka on niin kuin nykypäivän silmin katsottuna, niin kyllä se lapsen mielikuvitus aika paljon paikkaa. Wing Commander oli sitten seuraava avaruustaistelupeli, jossa grafiikat iski, ja Ultima Underworld oli semmonen tapaus, että Leukaa irrotti sen lähes toimiva 3D-virtuaalimaailma, mikä oli vuonna 1992 jotain todella ennennäkemätöntä. Mä muistan kanssa Ultima Underworld, mä en sitä koskaan pelannut, mutta mä muistan kyllä pelilehden hehkutukset siitä, että se oli tosiaan ihan uskomaton. Se on tämän legendaarisen Warren Spectorin tekemä peli, tai tekemä, totta kai siinä on tiimi alussa tekemässä, mutta Warren Spector on vetänyt sitä tiimiä. Hänen visiotaan siinä on niin kuin toteutettu suurimmaksi osaksi. Mä muistan, että siinä oli ainakin pari semmoista muutakin tyyppiä, jotka toki vahvasti vaikutti Ultima Underworldin tekemiseen. Romppupelin airut LucasArtsin Rebel Assault onnistui vielä säväyttämään, mutta 3D-kiihdytyksen ihmeellinen maailma ei onnistunut tuottamaan ainakaan sellaista leuan loksauttajaa, että sen muistaisin. Unrealit, Homeworldit ja muut rekisteröityvät lähinnä osastolla Onpas nätti. Air Warrior on vaikuttanut monin peliosastolle ja Falcon 4 vähän kiinnostelee. Elämäni kolikkopeli on Atari'n Star Wars. Niukkana kakkosena saman firman Gravitar. Kiitos emulaattoreiden, elämäni kolikkopeli on edelleen Star Wars. Sitten on Ultimat vähän täällä mainittu, ja Atarista ja Amigasta puhutaan. PC-peleistä ne on runsauden pula. Ultima Underworld ja UFO Enemy Unknown, Falcon 3.0, X-Wing, TIE Fighter, Doom iskivät lujaa ilmestyessään, mutta ne on ylitetty. End of Days, vuosituhat vaihtuu ja pelien viikatemme heiluttaa työkaluaan kohteenaan menneisyyden suositumat generit. Seikkailupelit ovat miljoille kuolleet. Onneksi ne otti sitten semmoisen henkiin herätyksen tässä viime vuosina. Niitähän tulee taas laadukkaita seikkailupelejä enemmänkin. Ei toki isolla rahalla tehtyä, mutta huippupelejä kuitenkin. Vuoropohjaiset strategiapelit sinnittelevät vastaan kuin Suomi vuonna 1944 ja roolipelit ovat saaneet vähän punaa kalapeiliposkilleen. No, roolipelit on nykyään niin kuin ihan suosiossa huipulla, että jokainen peli tuntuu olevan osittain roolipeli. Olen nähnyt tietokonepelien synnyn. Jos PC-pelifirmojen vastaus uuteen uhkaan on juosta kevyesti konsolijengin mukana, näen vielä tietokonepelien kuolemankin. No tossa on sitä Nikon kyynisuutta just, että on tehnyt ihan pelialalla ihan niin kuin järkyttävästi hyvää se, että PC- ja konsolipelit on tavallaan niin kuin yhdistyneet, että ei ole enää niin kuin erikseen PC- ja konsolipelejä, vaan on niin kuin pelejä ja niitä pelataan sitten sillä laitteella, millä sattuu kiinnostamaan. Okei, sitten meillä on täällä postiosasto. Annika on tänne koonnut. Luetaan vähän otsikoita, minkälaista postia tällä on. Öhman on lähettänyt, arvostelkaa pelit uusina tuotteina. Ville Kilkku, kohteleita kirjeitä pelitaloille. Juha Raahela, ahneuden ehdoilla. JK on lähettänyt pelien hinnat. Ja Elendil taitaa olla Star Warsista. Nimi Star Warsista, kun tarusormusta Herran Jumala ajatus heittelee. Elendil kirjoittaa, että pelaajat piraatteja vastaan ja Reiska Marjatta, että piraatismin vähentämisestä. Ismo Toivonen, lipsu. Ismo Toivonen on muuten nykyään Pelit-lehdessä avustajana. On varmasti ihan sama Ismo. Laita Ismo kommentti, jos et ole sama Ismo, mutta olet varmasti sama Ismo. Ismo Toivonen, lipsu. Jarno Härmä kirjoittaa, että tekoidiotismia, ja P. Peltonen kirjoittaa, että pelaamisen tulevaisuus. Ströcker kirjoittaa Kirves nilkassa. Niko Tse. Ja tuolla on pelifirma Vallun tommonen kuva. Täälläkin on Vallun kirjoittaa. Vallun tekemään grafiikkaa. Ja sitten on Warcraft 3 hype. Okei, tää on taas nyt PC Gamerin yhteistyöjuttu ja käännösartikkeli Warcraft 3. Warcraft 3 iski aikoina, kun 1,000,000 volttia oli mulle kyllä tosi iso peli. Ihan siis oli vaan järkyttävän kova
peli ja Warcraft 3 toimii suorana pomppulautana World of Warcraft massiivimonin pelille, eli WoWille. Warcraft 3 hype. Sitten meillä on täällä Codename Eagle-mainos. Odotettu PC-peli nyt kaupoissa. Codename Eagle. Ei mitään hajua, minkälainen peli tää on. Codename Eagle. Warcraft 3 hype jatkuu. Jos jostain Warcraft 3 muistaa, niin se on ne CGI-animaatiot. Aivan järkyttävän kovaa kamaa. Ei varmaan ehkä nykyisin, mutta silloin se tuntui silleen, että eihän noin hienoa animaatiota ei vaan pysty tekemään. Joulun toivotuimmat pelikirjat tarjoushinnoin. Kimmo Nikkasen PlayStation pelikirja 1999 ja Kimmo Nikkasen PC-peliraamattu 1999. Täällä on jo näitä peliohjelmointitehokäyttäjän opas, Final Fantasy 7 virallinen strategiaopas, Pleikkarin huijauskoodit, PC-pelihuijauskoodit, Nintendo 64 huijauskoodit. Eroteltu vielä tälleen eri genreitteen saada enemmän myyntiä, mutta no, ihan ymmärrettävä. Nykyään tää ei enää tälleen toimisi. Kukaan ei toisaalta enää mitään kirjoja ostakaan. Huijauskooditkin on netissä. Mutta hienoa ajankuvaa ja näitäkin olisi joskus ehkä kiva käydä läpi tälleen ASMR-videolla. Mainostajana on saatku.fi, Suomen ATK-kustannus. En tiedä, onko enää voimassa. Näitä kirjoja näkee Huutonetissä ja torissa aina väliä myynnissä. Tämän artikkelin on tosiaan Dan Morris. Dan Morris on kirjoittanut suomentanut Mikko Alapuro. Niko Nirveltä anti-hype. Warcraft 3 ei kuulosta varsinaiselta tosiaikapelien vallankumoukselta. Jostain syystä mieleeni tuli Shadow Company. Ryhmä kehittyy ja pelihahmoja könyää 3D-maastossa päämääränään ratkoa muutama tehtävä ja kun hiirtä naksuttaa vastustaja lakoa. Eli tutun turvallista. Joo, sitähän se oli. Tutun turvallista, mutta hieno tarina, kivat grafiikat, hyvä pelattavuus ja niin ei se muuta tarvitsisi. Oli tosi kova peli. Esimulkaisussa Final Fantasy 8 PC-versio. Konsoleillehan se oli julkaistu. Onko? Joo, niin. Joo, tässä puhutaan tuosta käännöksestä tosiaan. Joo. Tuukka Grönholm esimulkaissut sen. Half-Life Opposing Forces Kai Laaksonen. Opposing Force. Oli ihan kiva. Ihan kiva peli. Toi oli Gearboxin tekemä. Gearboxin tekee nykyään niin Borderlands ammuskelua ja tämmöstä. Niko Nirvi Wheel of Timein esimulkaisu. Robert Jordanin Ajanpyörä on Suomessakin suosittu fantasesarja. Minun kuntoni riitti jenkkipainoksen 5. kirjaan. Unrealin pelimoottorilla tehty Wheel of Time vangitsi demon perusteella pelattavaa Shakar-logot ja valkoviittojen linna. Kirjojen hengen hyvin. Se on pirun tylsä. Joo. Mä en oo tätä pelannut. Mulla on semmonen mielikuva, että on tylsä peli. En varmaan ikinä testaakaan. Mutta Wheel of Time-kirjasarja fani olen. Voi ehkä näin sanoa ja tältä kanavalta löydät tosiaan Wheel of Time. Ja lähinnä kausi 3 arvostelu, mutta toki käymme sinne läpi niin kuin muutakin ensimmäistä ja toista kautta ja muuten sarjaa läpi. Mutta olen Ajanpyörän fani, näin kai se voidaan sanoa. Indiana Jones Infernal Machinein esimulkaisu. Joo. Se on Tomb Raider-kopio kyseessä, näin se on. SWAT 3 Close Quarters Battle. SWAT 3 oli yksi ultimaattisista taktisen tason räiskinnöistä. Ei voi ehkä räiskinnäksi sanoa, mutta tämmöisestä silmistä kuvatuista taktisen tason ammuskelupeleistä. SWAT 3, muistan, oli tosi kova peli. Sitten meillä on Quake 3 Areenan demo-testi. Quake 3 Areena. Top 10 Anttila-mainos taas. Anttila oli voimissaan tähän aikaan. Unreal Tournamentin esimulkaisu ja Unreal Tournament oli tosiaan kova peli. Tonic Trouble, tämmöstä peliä en muistakaan. Ultima 9, eli Ultima 9 Ascension. Tästä mä semmoisen muistelin, että tää taas oli aika floppi, kun se tuli. Theme Park World. Mä oon jotain Theme Parkia pelannut, en tota Worldia, mä oon niitä vanhempia pelannut. Rally Championshipin arvostelu. Kylki edellä. Kai Laaksonen antaa 92 pistettä ja pelit suosittelee. Rally Championship vaikuttaa tosi kovalta rallipeliltä.
komea rallipeli, jossa pelattavuus lyö kättä realismin kanssa. Mä en ole ihan varma, onko mä tätä Rally Championshipia koskaan pelannut, kun mä jotain rallipelejä on pelannut, mutta tää ei ihan tutulta kuulosta. Mutta varmaksi en tietysti voisi sanoa. Tämä oli Kai Laaksonen tosiaan arvostellut tän. Sitten meillä The Nomad Soul. Kimmo Veijalainen arvostelee 84 pistettä The Nomad Soul. Mä muistan tämän pelin sielun vaellusta. Nomad Soul on pienoinen ihme. Tomb Raider ja Resident Evil, Tekken, Quake ja musiikkivideo naitettuna toimivaksi yhdistelmäksi. Jep, vaikka liitokset natisivatkin. Joo, mä muistan tämän arvostelun, muistan tämän pelin. Kyllä mulla on tästä jotain muistikuvia. Mutta en peliä itse ole koskaan pelannut. 84 pistettä tosiaan. Tunnelmallinen demonin jahtausseikkailu, Tekken tyylisillä taisteluilla ja halppis Quakella ryyditettynä. Nomad Soul, joo. Sitten meillä on Delta Force 2 arvostelu Ruohometsän kansa. Hassua, että hienolta taktisessa sotilasräiskinnässä eivät ole vängät, aseet tai kaarena suihkuava veri, vaan ruoho. Toki Delta Force 2 kantaa muitakin korsia virtuaalisotimisen kekoon. Kimmo, eikö tää itse Nirvin arvostelema peli ja yksin peli on 82 pistettä. Monin pelinä pelit suosittelee leiman kerran 87 pointtia. Toinen kerta viat korjaa, kolmas kerta toden sanoo. Kimmo Veijalanenkin antaa toisen mielipiteensä. Kimmo Veijalainen on listannut sinne 490 tappaa ja 358 kuolemaa. Kimmo Veijalasesta sen verran, että hän on käsittääkseni harrastaa ampumaurheilua. Ei nyt mitenkään niin kuin kansallisella tasolla ehkä, mutta kuitenkin on ollut aktiivinen niin kuin ampumahiihtäjä, ampuma-aseharrastaja. Ehkä se näkyy tässä. Joo, ja täällä puhutaan näistä voxeleista, mistä mä mainitsin aikaisemmin ja tälleen. Ja onhan tämmöisen open world avoimen maailman, tai tää ei ollut avoin maailma, mutta tehtävät sijoittuu niin hirveän isolle kartoille, että siellä seikkailu ja semmoinen taktisen tason erikoisjoukkotoiminta, niin kyllähän se on itsellekin mieleen. Kyllähän ne vaan aina toimii tollaset hommat, jos ne nyt on siis hyvin tehty totta kai. Meillä on Panzer Elite, tankki täyteen. Laadukasta toisen maailmansodan tankkisimulaattoria ei ole nähty sitten no ikinä. Nyt on sillä pikkupattuneiden rommeloiden iloksi Panzer Elite on nimensä arvoinen. Alexis Stenberg arvostelee 93 ja pelit suosittelee, on kyllä kovat pisteet laitettu. Nykyään ei pelit saa tämmöisiä pisteitä läheskään näin paljon pelit leessä. Tankkisimulaattoreita on harvassa, mutta eipä Panzer Eliten jälkeen muita jää kaipaamaakaan. Niko Nirvikin on antanut 90 ja Kai Laaksonen 88. Että tästä pelistä on tykätty siis tankkisimulaattori, sotapeli. Sitten meillä on X Beyond the Frontier. X Beyond the Frontier. X:n kierrän orren ympäri. Saksalainen Ecosoft on elitensä pelannut. X tarjoaa kaupan käyntiä ja avaruussotaa tyhjön kylmässä yössä. Samaa kaavaa ovat yrittäneet muutkin. Onnistuuko X Beyond the Frontier vihdoin tuomaan klassikon nykyaikaan? Mikko L3 arvostelu 80 pistettä, että ei ehkä ihan klassikko syntyessään. Avaruuskauppasimulaattori Elite-fanien mieleen 80 pistettä. Okei, en ottanut tätä peliä. En edes muista tämän nimistä. Sitten tässä on First Encounter, Ride On Commander, Elite elää, First Encounter. Niin joo, tässä on Elite-historiikki. Niko Nirvi kirjoittaa, täällä käydään niin Elite-pelejä, on tällainen Arc Elite, alkuperäisen Eliten evoluution huippuja väärälle koneelle. Joo, sitten joku C64-versio Elitestä ja kaunis avaruus CGA-väreissä PC-versiossa. Elite Platinum, First Encounter, Elite Legacy. Ja nykyään on tää Elite Frontiers, on semmonen avaruuspeli, joka on tästä, mutta siinäkin kun mullakin on semmoista vähän pelannut, mutta kun kaikki sanot, kun se on vaan niin tylsä. Ja kun ei siinä sitä ole sitä yksin peliä ei siinä ole, niin semmoista niinku oikeasti kovaa tarinallista kampanjaa, niin ei se mua vaan kiinnosta.
Sitten meillä on Nocturne, yön metsästäjä. Maailma on synkkä ja lohduton paikka, jossa ihmissuudet ja vampyyrit vaanivat jokaisen nurkan takana. Pahan voimia pitävät aisoissa vain sankari ja hänen kollegansa. Pahuus on tuolla ulkona. Tapio Salminen, legendaarinen Tapio Salminen. Harmi, kun hän ei tee enää arvostella, minkä Tapio Salmisella oli aivan huiput mielipiteet ja tekstit aina. 80 pistettä lätkäs Nocturnelle. Näyttävä, mutta sisällöltään hieman ontoksi jäävä Resident Evil-henkinen toimintaseikkailu. Joo, no muuta muistikuva tästäkin arvostelusta pelistä. En ole peliä itse pelannut varmasti koskaan. Nocturne. Nyt ollaan todellisen klassikon äärellä. Herran jumala. Tänne pitäisi olla kannessa, mutta ehkä rallipeli myy paremmin lehtiä. Free Space 2. Conflict Free Space näytti viime vuonna muille avaruussimuille kaapin paikan. Nyt pelin tehnyt Volition Inc. nostaa avaruussimujen laatuvaatimukset entistä korkealle jatko-osallaan Free Space 2. Se ajatelkaa, vuotta aikaisemmin tuli Free Space 1, nyt heti pamautettu Free Space 2 putkesta ulos, ja kyllähän tää kuvista jo näkee niin ihan uskomattoman kova peli. Aivan järkyttävän kova peli. Ai että, tää pitäisi laittaa tulille vähän käydä avaruudessa fiilistelemässä. Free Space 2 avaruus. Ammuskelu, seikkailuräiskintä, ja siellä näkee, ai miten Babylon 5 fiiliksiä tulee tästä, kun näkee tämän siluetin Alien aluksen siluetin. Ihokarvat nousee pystyyn, kun tätä fiilistellä. Ai. Tuomas Honkala ei säästele pistettä 94 pistettä, pelit suosittelee Juman tsuikkeli sentäs. Free Space 2 on likipitäen virheitä, näkee myös avaruussimulaattorista ehdottomasti vuoden parhaita pelejä. Olihan se kyllä, se oli aivan uskomattoman kova peli. Niko Nirvio, siellä on siniset silmät olisi muuttuneet siniseksi ja ilme kirkastunut, kun Free Space 2 on lätkästy pöytään 94. Mitäpä tuohon lisäämään. Free Space 2 on genrensä ykkönen. Kun kerran pelin aloitin, oli pakko nähdä, miten se loppuu. Näin hiottua peliä ei usein näe. Ai että, Free Space 2 on kyllä kova. On kova, mutta itsellä oli vielä yksi kovempi avaruuspeli nuoruudessa, ja sen nimi oli E-War 2. Ehkä löydämme sen vielä jostain pelilehdestä sen arvostelun, mutta ai että kyllä. Free Space 2 kyllä on tosi kova. Sitten meillä on fantasiapeli. Onko muuten, aloitinkohan mä tämän videon niinku kuiskailulla, onko mä nyt vetänyt sitten softspokenina tässä. Tää on näitä ASMR-genrejä, ja nyt tuli semmonen blackoutti, mä en tiedä miten mun pitäisi tehdä, mutta mä varmaan tunnen sen softspokenina puolikuiskailuna tai jatkan loppuun asti. Meillä on fantasiapelien mainos tässä. Siellä on Magic the Gatheringia, Pokemon-kortteja, Mordheimia ja johdatusstrategiapeleihin opasta. Sitten on suomalaisen kirjakaupan ja Dosen mainosta. Siellä on kaikenlaista peliä myynnissä, joo. NASCAR Racing 3 arvostelu. Ympäri käydään ja yhteen törmätään. Ovaaliratojen viehätys on näin eurooppalaisesta näkökulmasta eräänlainen mysteeri. Luulisi, että jatkuvasta samaan suuntaan kääntymisestä menisi pääkin pyörälle. Mika Äärillä on antanut 90 pistettä. Täydellisyyttä hipova NASCAR-simulaatio. NASCAR Racing 3. En ole tätä pelannut. Ei oikein noin NASCAR-pelit ole itselle ollut koskaan hirveä kiinnostuksen aihe. Enemmän ehkä rumuralliystävä. Supreme Snowboarding. Rinteiden si. Ei hätää, ei tullut mikään aivoinfarkti, vaan tässä on hämäävästi tämmönen mainos, jonka minä nyt otan tästä pois. Ja katsotaan, lähteekö tästä niin hirveä ääni, että on pakko leikata tää kohtaus. Tätään ei saa tätä mainosta siis tästä irti, kun tää on niitattu tää kiinni. Se on siis täällä näin. Täällä näkyy niitit. Joten tässä on nyt tämmönen taittovirhe pahoillani melkein tullut. Tää miten siis parhaat pelivirran. Mikä ihme tää on? Tää on tämmönen mainoslehtinen ja sitten puolivälissä tää kääntyy vielä ympäri. Et sun pitää kääntää tää ympäri. Mitä ihmettä? Joo, kyllä on melkoista touhua, täytyy sanoa. No
Supreme Snowboarding. Snowboarding aloittaa Supreme-urheilupelisarjan ja alitaan suomalaisen Hausumarkkojen tekemä peliä. Eli otsikko menee rinteiden sinivalkeat valtiat. On kyllä taittaja näkee varmaan painajaisia tästä vielä edelleenkin. Supreme Snowboarding. Tässä on Miika Taamas ja Ilari Kuittinen on tässä kuvassa. Joo, Hausumarkkojen tekijät. Simo Kaartinen on tuon Hausumarkkojen uutisen tuon kirjoittanut ja arvostelun on kirjoittanut Mika Äärellä. On antanut 89 pistettä. Kotimainen lumilautailupeli, joka on lajissaan maailman paras. Okei, 89 pistettä, joo. Sitten hei, siinä on myös joku kisa. Meillä on siinä kisa, suuri Super Snowboarding kisa ja kysymyksessä on tee siis anagrammi sanoista Supreme Snowboarding. Ensimmäisenä palkintona legendaarinen Nokia 320. Sitten on kakkos- ja nelossijoille palkinnot Arnette suojalasit ja Jansport reppu. Sijat 50 saa palkinnoiksi Arnett aurinkolasit. Okei, no ihan kivat palkinnot. Puhu peleistä pukille Musta Pörssi. Musta Pörssi oli vielä elossa. Tällaisen Musta Pörssi mainostaa kanssa pelejä kovasti tässä. Plussaa on saanut ostoksista. Mennään katsoa vähän tätä. Tää on joku Plan 1 mainos. Joo. Tää on ihan tämmönen mainoslehti. Ei oo tämmösiä kyllä enää lehdessä. Tää on varmaan jonkin verran maksanut. Siellä on Independence-vuoden mainos. Rage of Mages 2 Shadow Man. Minä peräsmies. Kätää. Milloin viimeksi rassautit nauruhermosi? Minä peräsmies rombun avulla se on mahdollista. Eettisesti nuhteeton eläinkoe periksen rotalla. Valikoidut sarjakuvat. Uudenlainen muistipeli museokeskus Fiasko F-Art-säätiön kokoelmat ja paljon muuta hauskaa. Minä peräsmies. Tuo vaikuttaa siltä, että se pitäisi hommata kyllä jostain. Joo, mitäs muuta? Onko tää mitään kuin poliisi? Joo, tää on joku poliisipeli. Eikö se on dekkari? Se ei ole peli, se on dekkari. Poliisidekkari, joo näitäkin oli silloin. Semmoisia dekkareita. Sitten siellä on VRL, Smurfi-peliä ja kaiken näköistä. Bugs Bunnyä. Ja sitten jos mä muistin, mä flippaan tässä tämän kuvan ympäri. Mä en jaksa näitä, no come on. Käännetään vaan ympäri tämän. Alivaltiosihteeri virallinen CD-ROM ja johdatusklassiseen musiikkiin, Linux-hommelia ja kirjoja, kuvia, clipart-kuvia ja semmoisia. Ajatelkaa siihen aikaan vielä niinku kuviakin myytiin erikseen DVD-CD-levyillä. Hevostyttö, kissat ja koirat ja lemmikit on CD-rompuja ja kaikki tosi kiva juttuja varmasti. Kieliopetteluja, Asterixia ja Jazz Jackrabbit 2 legendaarinen, ai että leikkikoulua ja aapisia ja kaikenlaista Rayman 2, kotieläimiä, lue liikennettä Jesseä ja on kyllä kaikkea tosi kovaa kyllä. Jännä juttu tää. Jännä juttu tää mainos kyllä tosiaan. Mennään eteenpäin. Grand Theft Auto 2. Verinen iltapäivä. Moraalinvartijat vaviskoon. Mieliä kohtanut Grand Theft Auto on saanut jatko-osan, jossa huumori on vielä mustempaa, meno entistäkin väkivaltaisempaa ja raakaa. Ja pääosassa edelleen millin mittaiset pikkumiehet leikkiautoon. Mika Äärillä on antanut Grand Theft Auto 2 81 pistettä ja lyhyesti rikoksia ja raakuutta tunnelmallisessa kaupungissa. Mä pelasin tätä Grand Theft Auto 2 jonkin verran. Enemmän mä oon sitä ykköstä pelannut ja enemmän mä oon toki niitä uudempia 3D-ketareita pelannut, mutta tää oli niinku ihan kiva, mutta tässä on niinku jotenkin niin pieni tää pelialue, minkä sä kerralla näet, että on jotenkin todella ahdistava pelata, niin mä oonkin tykännyt pelata tätä. Niinku vähän tuntuu sitten, että se on semmoista jatkuvaa sähellystä. Mutta hei, mielenkiintoisempi juttu tässä aukeamalla on tää Mika Äärellä esittely. Kuulun Pelit-lehden uuteen sukupolveen, sillä astuin palvelukseen vasta reilu vuosi sitten.
pelannut olen toki paljon kauemmin, aina pimeältä 80-luvulta asti. Ensimmäinen pelikokemus oli muistaakseni Pongin TV-versio, jossa neliömuotoinen pallo kimpoili 2 mailan välillä. Arvostelen pääasiassa autopelejä, mutta pelimakuni on suhteellisen laaja. Lentosimulaattoreinen raskaisiin strategiapeleihin en tosin koske. Steel Panthers 1 on säännön vahvistava poikkeus. Suosikkipeleistäni voisi mainita vaikka Colin McRae Rallyn ja Baldur's Gatein sekä kaksinpelinä NHL 2000 ja Roll Cagein. Aika ajoin iskevä tasohyppely ja mätkintäkuumeen taltutan pleikkarilla. Roll Cage on tuttu peli, mä muistelin, se on tosi hauska ajopeli. Roll Cage. Pelaamisen lisäksi tuijotan innokkaasti televisiosta komediaa sen eri muodoissa Monty Pythonista Seinfeldin SAS-kolmikosta Woody Allenin. SAS-kolmikko on siis tehnyt nämä Airplaneit ja Mies ja alaston aseet ja tämmöiset. Jos onnistun sohvalta nousemaan eikä talvi ole synkimmillään, lähden potkimaan palloa aladivisioonan kätköön. Kaiken muun puuhastan lomassa on vielä opiskelu ja kun ikäkin tulee pian jo 4. vuosisata täyteen, aikaa alkaa näköpiirissä siintää valmistuminen. Matkaa siihen on tosin jäljellä vielä aivan liikaa. Jos mietitään, että Mika vuonna 2000 täyttää 25, eli se on 75 syntynyt, niin onko siellä niinku 50 edessä tänä vuonna? Onnea vaan Mikalle. Uudelta vuosituhannelta haluaisin, että PC:llekin tulisi vielä joskus aidosti hyvä jalkapallopeli. Painosalana jalkapallo. Lieneekö liikaa toivottu? Aiheeseen liittyen niin nyt kiertää jotain hypeä jostain uudesta jalkapallopelistä, mikä on varmasti kaikille alustoille. Pitävät se varmaan tsekata, jalkapallopeli. Ja jos Mika katsot tämän videon, niin näillä vinkkeillä ehtimään. Flanker 2.0. Sotalintu Venäjältä. Alan miehet ovat odottaneet Flanker 2 miltei yhtä kiihkeästi kuin vuosi sitten Falcon 4, vaan miten lentää Venäjän kotka. Flanker 2.0. Toni Virta arvostelee. Ja Simufriikille 90 ja pelit suosittelee, mutta sunnuntai-pelit oli 78. Jännästi 2 pisteet, että mä en tiedä kumpaa, että Toni nyt tässä edustaa, että mä oon aina skeptinen tämmöisten pisteiden, että joko sä oot Simufriikki tai sitten sä et oo, mutta sä et ehkä oo samaan aikaan pysty olemaan molempia. Että mä en tiedä, että kummat on hänen antamat pisteet, ehkä se tekstistä selviää. Flanker 2 on huippurealistinen simu, jonka opetteluun menee aikaa. Se päivittää yllättävän vähän asioita 1.5 version verrattuna. Mä luulen, että Toni menee tuossa Simufriikki-osastoon. Flanker 2.0. Joo. Armored Fist 3 nyrkit savessa. Vaikkei uskoisi, tankkipelin onnistumisaste on omituisen matala. Hyvät tankkipelit mahtuvat yhden käden sormiin ja sormia jää vielä ylikin. Olisiko Armored Fist 3 yksi pykälä kohti peukaloa? Niko Nirvi arvostelee 68 pistettä, eli ei nyt kovin kummonen peli kyseessä. Kevyt simu kompastuu raskaaseen grafiikkaan ja köykäiseen toteutukseen. Armored Fist 3. Nations Fighter Command on sitten toinen. Toni Virta arvostelee 70 pistettä. Sotapeli. Kevyt lentosimulaattorinen räiskinnän välimaastoon sijoittuva peli toistaa itseään liian nopeasti. Joo. Nations Fighter Command. Play it again, Sam. Ja sitten on Microsoft Shopin mainos. Siellä on Microsoftin tuotteita ja peli mainostetaan. Nyt on muuten tutun näköinen peli. Abomination The Project Nemesis. Musta surma 2. Ruton paluu. XCOM terästettynä supersankarilla. Verta säästelemättä. Hirviöitä pihtailematta. Abomination tänne ja heti. 69 pistettä. Ei oikein Mikko E3:lle iskenyt tämä peli. Keskinkertainen XCOM Apocalypse-klooni ilman tukikohdan rakentelua. Joo, ei näyttämään tutulta peliltä, mutta ei tämä ilmeisestikään hyvä peli sitten. Ja tossa on pikku XCOM-historiikki sitten Niko Nirviltä. XCOMination otsikolla. Rayman 2, The Great Escape. Tytti Paanen arvostelee 87 pistettä. Hengästyttävän vauhdikasta ja hauskaa toimintaa. Tämä on jännä. Nykyään Pelit-lehdessä on siinä välillä ollut myös naisten kirjoittamia arvosteluja, mutta se on jännä, että Peliliessä on kyllä niin oikeastaan alusta asti ollut naisia mukana tekemässä tätä
toki vähemmistössä, mutta miten mulla on nyt semmonen muistikuva, että ihan viimeisimpinä vuosina niin on taas vähentynyt reilusti, en tiedä. Rayman 2 3D-tasohyppely, en oo tätä pelannut. Mä oon uudempia 2D-tasohyppelytä pelannut, ne on ihan hauskoja. Raymanit. Trick Style, viileä tulevaisuus. Mikä on kuulimpaa kuin rullalauta? Tietysti 2 rullalautaa. Tai 1, jos siinä on suihkumoottori, eikä pyöriä laisinkaan. Mä en muista tuota Rayman 2 ingressiä lukea. Siinä se meni näin, että sädemiehen seikkailut jatkuvat. Onko Irto jäsenistä kaverista ropomerirosvoina haastajaksi ja maailman pelastajaksi? Joo. Ja vitsi, kun tulee kovia ääniä tästä leestä välillä. Pahoittelut. Trickstyle, Mika Äärellä antaa 77 pistettä. Miellyttävän sujuvaa, mutta turhan lyhytikäistä suihkulautailua. Joo. Se on näin se on. Trickstyle. Farao. Caesarin uudet vaatteet. Impressionsin antiikkisimsityjen sarja jatkuu. 3 Caesar-pelin jälkeen siirrytään Niilin rantamille. Ja tämä Farao on käsittääkseni semmoinen kulttiklassikon asemassa monelle. Alexis Stenberg on tämän arvostelu jo 83 pistettä. Kelpo kaupunkisimulaatio sellaisista pitäville, varsinkin jos Caesar 3 ei ole aivan puhkikkaluttu. No, tämä on tämmöinen kaupungin rakentelupeli ja Egyptiin faaraotten aikaan sijoittu. FIFA 2000. Kroppaa väliin. Suomi ei voita koskaan jalkapallon maailmanmestaruutta. Siihen laji on liian suosittu ja suomalaisia on yksinkertaisesti liian vähän. Virtuaalikentällä mestaruutta voisi yrittää, mutta vastassa on yksi suuri ongelma. Tuukka Grönholm on tämän arvostelu 83 pisteen arvoisesti ja Tuukka on muuten tuossa väärässä. Suomea pienemmät maat on pelanneet MM-kisoissa menestyksekkäästi. Ja mä en nyt ihan varma, että onko Kroatia Suomea isompi vai pienempi, mutta ero ei ole joka tapauksessa kovin iso. Ja Kroatia pelasi MM-kisojen loppuottelussa, joten Suomella on teoriassa siis mahdollista voittaa kyllä. Mutta joo, Tuukka Grönholm sanoo FIFA 2000, että erikoistilanne pelaamista parannettu selvästi ja muita kontrolleja on yksinkertaistettu viime kerrasta. Edelleen futispelien ehdotonta kärkeä. Itse oli tähän aikaan International Superstar Soccerin kova fani ja kyllähän se pesi FIFAa noina aikoina niin kuin ihan mennen ja tullen. FIFA 2000 en ihan varma, onko mä sitä pelannut. Ne oli vähän jotenkin pelattavuudelta, silloin kyllä niinku ihan hirveitä, täytyy ihan suoraan sanoa. En tiedä miten 23 pistettä on Tuukka voinut antaa tälle. Sitten meillä on Flight Simulator 2000 ja Professional Edition jälkimulkaisu. Toni Virta 84 pistettä ja tää on joku tää on niinku Microsoftin Flight Simulator 2000 ilmestyykin 2 eri versiona. Eli siinä on simulaattoriversio ja peliversio. Eli tää on joku tämmönen joku simulaatiokäyttöön tarkoitettu ilmeisesti toi. En tiedä. Professionalit, joo, jotain sellaista. Ei mulla ole mitään ajuuta. Sitten on Fly joku jälkimulkaisuja. Mutta siihen palataan tarkemmin myöhemmin, mutta se on lähinnä tuommoinen ilmoitus, että Flykin on päivittynyt reilusti paremmaksi peliksi. Sitten hei, meillä on täällä Counter-Strike nettipelit osiossa ja nyt on Tuomas Honkala kirjoittanut uuden arvostelun, koska se aikaisempi arvostelu oli Beta 3 ja nyt se on siirrytty Beta 4. Pisteet on 95 pelit suosittelee. Mä muistelisin, että Beta 3.1 sai 95 pistettä ja pelit suosittelee. Honkala on aivan oikeutetusti aivan mehuissaan Counter-Strike Beta 4. 3 rumaa teroa. Pari numeroa takaperin pelit lehdessä ylistetty Counter-Strike on ehtinyt päivittyä 4. beta-versionsa. Paraniko paras entisestään? No kyllä se taisi vähän parantua. Counter-Strike Beta 4, kyllä mä tätäkin pelasin. Tää on grafiikat ja kuvat ja kaikki tässä. Ai että kyllä tulee niin lämpimiä muistoja mieleen. Sitten on Niko Nirvi ja Kai Laaksonen kirjoittanut tämmösen pelaa oikein oppaan peliä kohtaan. Tää on
Ilmainen, jokseenkin ylistävä Counter-Strike-juttumme aiheutti valitettavan ongelman. Serverit täyttyvät märkäkorvista, josta liian moni ei paitsi lue pelin dokumentaatiota, myös luulee peliä Quake 2. Puhumattakaan normaalista idioottikuonosta, joka saa kiksinsä muiden pelien pilaamisesta. Joo, tässä on tämmöiset, että vähän niin kuin opaus, mitenkä vähän niin kuin nettietiketti, mikä se on. Et kun sä pelaat muiden kanssa, miten tätä peliä nyt ehkä kannattaisi pelata. Sitten meillä on tämmönen isompi yhdistelmämainos. Okei, tää on joku tommonen niinku tilaus. Mikäs tää on tää? Mites tässä on näin monta tuotemerkkiä? Tää on joku leasingikoneella. Maksetaan vaan ohjelmistosta tai jotain. Mikä tää on tää juttu? Missä? Unique Family. Onko se Unique Family sitten, joka tän tarjoaa? Luottokorko on niinku 20%. Herra jumala, miten kova luottokorko. Aivan älytön. Unique Family. Unique Family on tää, joka tätä tarjoaa. Siinä saa siis koneen kuukausimaksulla. Joo. Sitten on tää vuoden paras peli äänestys kautta kilpailu. Äänestä vuosituhannen paras peli. Millennium-äänestyksen lisäksi äänestämme tietysti myös vuoden parasta peliä. Tuliko tänä vuonna hyviä pelejä? Ja sitten on vielä vuoden paras kansiäänestys. Joo, eli vuosituhannen parasta pelistä kootaan top 50 listaa siellä. Mitä pelejä nyt on sitten saanut tässä vuosituhannen paras äänestyskisassa ääniä, niin Colin McRae Rally, Doom, Dungeon Master, Fallout 2, Grim Fandango, Lands of Lore, Outcast, Rayman, UFO Enemy Unknown ja noin 100 muuta. Äänestäjien kesken arvotut pelit T-paidat menivät Antti Hämäläiselle ja Riku Nevalaiselle. Joo. Sitten on tämmönen Pelitkaala 2000. Helmikuussa on tämmönen juhlava palkintojen jakotilaisuus Helsingissä. Mukaan kutsutaan niin pelintekijät kuin pelintalojen suomalaisetkin edustajat. Pelitkaalan yleisöön kutsutaan myös 20 äänestykseen osallistunutta, joten kannattaa tarkkailla postia. Okei. Sitten on tää vuoden paras kansi. On Thief the Dark Project, Falcon 4. Niin tässä tää Roll Gates on tästä pelilleen kannesta tuttu, koska se oli tosiaan kansipelinen. Muistan hyvin. Nämä kaikki kannet on mulle sellaisia, että mä muistan nää. Näistä tulee heti lämpimiä muistoja mieleen. 1999 pelit. Joo, hienoja kansia kaikkinensa kyllä tässä. Sitten meillä on tää peliklinikka-osuus täällä, jonka on kuullut Mika Äärillä. Age of Empires 2 esiminkkeen Command & Conquer Tiberian Sunin. Command & Conquer Tiberian Sunin on esim. Tämmönen vinkki kuin, että pelatessasi GD:llä rakenna Firestorm Shield koko tukikohtasi ympärille. Kun kuulet ohjusvaroituksen, laita Firestorm Shield päälle. Seinään törmätessään ohjus tuhoutuu eikä tee minkäänlaista vauriota. Tämän vinkin on antanut himopelaaja. Minkälainen himopelaaja? Mä oon varmaan joskus ollut himopelaaja. Sitten on palkittuna on tämmönen Cutthroats-vinkki Submarinelta. Ja se onkin vähän pitempi tommoinen. Ihan kunnon tipsit. Kivaa aikaa, kun pelaajat itse lähetti vähän tipsejä lehteen, että miten se olisi kaikenlaista. Ja Paramite on laittanut Half-Life Counter-Strike-vinkkejä. Siinä on vähän niinku, että mikä on toi ostojärjestys, miten kannattaa ostella. Ihan kiva. Ihan kiva. Sitten Homeworld on vähän vinkkejä kanssa. Sitten on tämmönen Tsar PC-pelin mainos. Tsar. Sitten on Saunalahti internetyhteyden mainosta ja koodikorneri ja siellä on peleihin koodeja. Kaikenlaisia koodeja peleihin. Koodit on kivoja, itse tykkäsin pelata paljon koodeilla. Sitten on Soneran mainos myös.
Soneran mainos. Sitten on Pelit-lehden tilauslomake ja siellä on Kyypelit sarjakuva. Siellä on mies rintapaljaana, sillä on joku on kyllä härski kuva tästä naisesta. Sanotaanko, että sieltä vähän meinaa pursusta näistä liiveistä ylihään. Tekstin tekijänä kunnostautuu Harri Perälä. Eli Vallu on piirtänyt ja Harri Perälä teki tekstit. Sitten meillä on tällainen Kaisun kolumni, eli Kai Laakson audiovisuaalinen sekoilu. Kyyninen toimittajan retkukaan ei ole immuuni hypetykselle, sillä kun eräs tuotepäällikkö piti esitelmän siitä, miten PC:stä voi tehdä kotiteatterin keskuksen, päätin kokeilla, miten moinen onnistuu. Kai Laakson on kova hifi-mies ja taitaa ollakin edelleen, onko se Mikrobitissä vai Hifi-lehdessä vai joko ne yhdistänyt, niin kuitenkin siellä toimittajana. Joo, siinä kerrotaan, että miten saadaan PC:stä kotiteatterin keskus. Joo. Sitten on PC-pelikoneeksi artikkeli Kai Laaksoselta, eli just Kaitsulta. Sopivan PC:n valitseminen pelikäyttöön on vaikeampaa kuin koskaan. Tarjolla on kirjaimellisesti satoja erilaisia koneita, mutta niistä läheskään kaikki eivät sovellu pelikoneeksi. Joo. Sitten täällä käydään yleisesti läpi, minkälaista konetta kannattaa hommata, ja sitten käydään osalta läpi prosessorista, emolevystä, muistista, näytön ohjaimesta, äänikortista ja kaikki osat läpi. Sitten on täällä Kai Laaksonen on listannut sitten 4 erilaista PC:tä. Eli on tommonen peli-PC, sitten on tommonen SAK-jäsen mikro vissiin, niin on sitten toimistokäyttäjä tai jotain, sitten on Meisaku Thunder ja Fujitsu Cell 466 Myrika-kone. Ja katsotaan sellaista, minkälainen peli-PC on niin suosittu. Täällä kerrotaan, että ensimmäinen hinta on konepaketin alkuperäinen hinta. Jälkimmäinen hinta saadaan, kun kone päivitetään pelikelpoiseksi hankkimalla riittävästi muistia ja levytilaa sekä asiallinen näytönohjaajan äänikortti. Eli toisin sanoen, että tämä peli-PC on niinku just semmoinen, että kun tässä on valittu kaikki osat itse, niin saadaan just hyvä kone. Ja tähän aikaan hyvä peli-PC oli semmoinen kuin Pentium 3 450, Apit PX6 emolevy, 128 megatavua muistia, keskusmuistia. Näytön ohjaimiksi TNT2 32 megan muistilla, eli Nvidian näytön ohjain. Ja sitten äänikortti Sound Blaster Live Value. Kiintolevyksi riittää 13 gigatavua, 40-kertainen rumppuasema, eli siis rumppuasema 40x nopeudella. Sitten on tässä vain yleisesti koteilun näppäimistö, hiiri ja tietoliikenteeksi ISDN. Nykyään tietysti on kaikenlaista koteilua olemassa ja hienot hiiret ja näppäimistöt, mutta tuohon aikaan niitä nyt ei eroteltu sen enempää. Käyttöjärjestelmäksi Windows 98, näytöksi 17 tuumaa ja silloin oli kuvaputket oli käytössä vielä. Ja 9700 markkaa maksoi silloin tuo. Joo, kyllä semmonen setti. Ja muistelisin, että kun keväällä oli tulossa vissiin ilmeisesti uudemmat kovat näytöohjaimet, niin tää TNT 232 megan ei taida olla ihan niin kuin markkinoiden kovin näytönohjaajan tolle, mutta se niin kuin antaa pelitehoa riittävästi, että oli uudet GeForcet tulossa ja ne oli taas maata mullistavia juttuja. Sitten meillä on konehuone, Kai Laaksonen toimittanut tämän, ja siellä on Sidewinder, Precision Pro ja Cyborg 3D USB. Ilotikut arvostelussa Wingman Extreme Digital 3D. Myös ja ne on maksanut 400, 270 ja 350 markkaa. Tämmöiset ilotikut aikoinaan. Joo. Sitten meillä on tämmönen Skimbaaja-rinneriä. Mikäs tää on? Koko perheen Skimbaaja-rinneriä. Mainos. Eiku niin joo, tää on tän tapahtuma homma, että sitä on niinku pitkin talvea tämmönen Skimbaajan rinneriä. Okei. Alright. Konehuone jatkuu Duel of the Fates. Testissä valosapelit. Niko Nirvi. Kauan sitten kaukaisessa galaksissa nuoret padavanit joutuivat osana koulutustaan tekemään itse valosapelinsa. Nyt niitä myyvät lähikaupatkin. No näinhän se on. Ja tämän testin huonoin oli QGP ja voitti QGDL. Eli se on siis Kuikon Jin DL tai jotain. Niin deluxe-malli. Joo. Okei.
on siinä vähän niinku annettu pistet 76, välttämättä kauhean hyviä valosapeleita on, mutta joo. Sitten on Saunalahden mainos siellä. Joo. Pelit online, listattu mitä pelejä on, mihin peleihin on tullut minkäkinlaisia päivityksiä ja uusimmat pelipäivitykset. Nämä oli vielä siihen aikaan vähän tommonen juttu, että päivitykset piti ladata erikseen netistä. Nykyään pelit päivittyy automaattisesti. Kuukauden päivitys 1 on Quake 3 Areenan päivitys. Okei, ja sitten on toinen kuukauden päivitys NHL 2000. Tekoälypäivitystä pukkaa. Nämä on ilmeisesti ihan tosi kovia. Ja sitten on sekalaisessa uusi Counter-Strike. Mä ehkä itse nostaisin ton Counter-Striken tonne niinku, mutta se on jo nostettu pelissä aikaisemmin ja se oli niinku beta, että se nyt varsinainen päivitys vaan ihan uusi versio, mutta kuitenkin. Sitten on pelit, arvostelut. Pelit, sisältö 1999. Eli vähän mitä on sisältö ollut vuoden mittaan. Tässä on kaikki arvostelut. Arvostelut, että missä lehdessä peli on arvosteltu ja paljonko se on saanut pisteitä. Sitten on messut ja tapahtumat ja haastattelut, hypet, muut jutut, ratkaisut ja oppaat, testit ja esittelyt. Joo, nämä ratkaisut ja oppaatkin on semmoista, niinku, mitä olisi kiva, ehkä niistä voisi tehdä ASMR-videoita. Kivoja juttuja. Sitten on Nordicin kolumni. Maailma tutuksi. Eräs pelinjohtaja valitti viestissään sitä, että hänen peliporukkansa tuntuu kangistuneen liikaa vanhoihin ympyröihinsä eikä halua omaksua mitään uusia tuulia. Hänellä itsellään olisi monia tuoreita ideoita, mutta muut eivät innostu niistä lainkaan. Voin vain lohduttaa häntä todeten, että et ole yksin. Joo, ja tämä artikkelään keskittyy niin nämä oikean elämän roolipeleihin, eli ei siis digiroolipeleihin, vaan ihan perinteiseen roolipelaamiseen. Sitten on summary englanniksi, tiivistelmät arvosteluista kansainväliselle yleisölle. Sitten on, mitä on tulossa tässä seuraavissa lehdissä ja vuoden vaihteessa. Ultima 9, RuneQuest, Joo, ei lähdetä sinne. RuneQuest, Close Combat 4, SWAT 3, Gabriel Knight 3, ihan legendaarinen peli. Ostettiin kaverin kanssa aikoinaan puoliksi, mä en ole päässyt koskaan sitä läpi. Ehkä se voisi pelata nyt läpi. Ja sitten on GeForcen aikalisä. Sillä Nvidian GeForce 256 näytön ohjaan on tulossa. Nämä oli melkoisia jytkyjä. Siellä toivotellaan onnellista uutta 1000. Ja siinä on lehden takasivu. Semmonen pelit läpikäynti. Ja. Noniin, se oli semmonen pelit-lehden läpikäynti tällä kertaa ja oli itselle paljon kivoja muistoja tätä lehteä selatessa ja toivottavasti sieltä sullekin jotain mukavia muistoja tuli mieleen ja näin. Ja mä en tiedä, heitä kommentteja, miltä tää Suomi ASMR nyt sinusta tuntuu. Kannattaisiko mun tehdä tätä useammin vai mennäänkö edelleen englannilla? Mä tiedän, että tälle äidinkielellä niin vähän tää juttu luistaa vähän paremmin kuin tälleen tönkkö englannilla, mutta semmoistahan se välillä on. Opetellaan sitä englantia, sinänsä koko ajan paranee, kun sitä tekee. Ja mulla on näitä vanhoja pelittejä vielä paljon jäljellä ja mä varmaan loppuelämäni ajaksi on näitä Telalokki vanhoja pelilehtiä ja sitten vähän välillä pelaillaan tällä kanavalla ja tehdään kaikkea, mitä milloinkin mieleen tulee. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin ei luikautahan kuule yläpeukkoa videolla ja laitat kanavatilaukseen ja kommentoi jotain, jos siltä tuntuu. Ja kiitos kovasti, kun jaksoit tämän videon katsella. Jos tästä nyt videosta jotain vaikka itselle sait, niin tuntuu tosi hyvältä. Me nähdään taas sitten seuraavalla videolla ja tai kuullaan toisiamme, tai varmaan sinä siellä kameran toisella puolella näet ja kuulet minut enemmänkin. Minä en sinne kameran
toiselle puolelle kyllä tätä reittiä näe tai kuule. Mutta näihin sanoihin heippa ja moikka